Kato, sano hyviä hommia koulutuskoulussa. Hyviä hommia. Kun kaikki katsoi minua, sanoin mä tahdon runoilla. Ja sä sanoit, voi se tie on vaikee. Öisin baarin lattia on lamauttavan tahmea. Ja olo on pelkästään kurja taikka haikee. Ja pahimpia on 2-3. Näkyy. Kohtuu rankkaa on. Täällä on kloppi väärässä autossa. Päivän taas. Tuo on aika vaarallisen näköistä jätkä. Näytäs niitä käsimerkkejä. Tässä tänne mennään sitten. Mitä siellä tulee meille? Mitenkään hyvää se vaimo on keittänyt meille? Tästä tulee muuten varmaan vähän vitun paha. Titanien taistelu. Löpöautosta ohitte lentämällä vittu. Ei millään tahtoi suhi päästä. Hyvin menee. Kiitos tulee. Tää on Kickdownin pohjassa loppumatta. Siellä lähestyy kyllä toi Nasilleen tuolla edessä. Me jarrutetaan ennen kun se on se tonni siellä. Siinä on. No. Sireeni. Oot sä hengissä? Renkaat tän tien päällä. lopulta käy.